Hyvää huomenta kaikille. Mä oon Tarja Leikas ja aiheena tänä päivänä on Dovren tulos kvartaali neloselta ja koko vuoden tulos vuodelta 2013. Tosiaan esityksen alussa käydään läpi lähinnä Q4, kerrotaan tietyt avainluvut ja sitten esityksen lopussa koko vuosi ja sitten joitain highlightteja ja nostoja, joita yritysjohtona halutaan kertoa. Mä oon tosiaan Tarja Leikas ja toimin Dovren talousjohtajana ja virkaa tekevänä toimitusjohtajana. Meillä vaihtuu toimitusjohtaja tässä kevään kuluessa ja me saadaan toimitusjohtajaksi Patrick von Essen, tulee Fiskarsilta ja innokkaana odotetaan Patrickin mukaan tuloa meidän joukkoon, että hän varmaan pian saadaan tietää päivämäärä ja sitten informoidaan siitä lähemmin. On mukava olla täällä tänä päivänä. Meillä on ollut oikein hyvä kvartaali nelonen ja meillä on ollut varsin hyvä koko vuosi 2013. Meidän kasvu päämarkkinoilla jatkuu, mutta vahvistuva euro on aiheuttanut meille vähän päävaivaa yritysjohdossa, että sitten se oikea liiketoiminnan liike ja sen jäljittäminen tulee sitten niin kuin kurssierojen kautta selvitettäväksi. Että meillä oli vuonna 2013, me haettiin sitä, että me rikotaan 100 miljoonan euron raja raportointivaluutassa. Ja tuossa elokuussa, kun alkoi euron vahvistuminen oikein todenteolla, niin siinä vaiheessa vielä ajateltiin, että mennään reilusti yli se 100 miljoonaa, mutta nyt jäätiin sitten karvan verran alle, että 98,5. Mutta toivon mukaan tämä sitten hoidetaan tässä vuonna 2014. Meidän kannattavuus ja operating liiketulos parani ja meidän 2 liiketoiminta-alueesta Project Personnel voidaan sanoa, että se kehittyi odotetulla tavalla. Meidän konsultointiliiketoiminta, sitä haittasi jonkun verran Suomessa ja Ruotsissa oleva tämmöinen haastava markkinatilanne, että siellä me ei kehitytty ihan odotetulla tavalla. Sitten meidän osakkuusyhtiö, josta on raportoitu erityisesti vuoden 2012 aikana, niin aloitti kaupallisen tuotantonsa tuossa ihan vuoden loppumetreillä. Ja liiketoiminnan kehityshankkeista merkittävimpänä voidaan mainita Dovre-klubi. Meillä on suuria odotuksia klubin suhteen. Se on työkalu meille rekrytointiin ja markkinointiin. Se lanseerattiin lokakuussa heti kvartaali 3 tulosjulkistuksen jälkeen. Ja tosiaan niin kuin mainitsin, niin meillä on muutoksia tulossa yritysjohtoon. Saadaan Patrick von Essen tuota pikaa sit meidän joukkoon. Ja tietenkin on mainittava, tässä puhutaan kvartaali 4, mutta kun nämä 2 viimeistä bullettia on sitten varsinainen osinko ja ylimääräinen osinko, niin siellähän taustalla on sitten meidän yritysmyynti liittyen ohjelmistoliiketoimintaan Norjassa, eli Safranin myynti. Että tähän liittyy lähinnä tuo ylimääräinen osinko, jota esitetään. Sitten kvartaali 4 kattoissa nähdään, että liikevaihto on supistunut 4% raportointivaluutassa ja liiketulos parantunut 9%. Siellä mainitaan kertaluonteisia eriä, että siellä on 200 000 euron verran kertaluonteisia kuluja tuossa viimeisellä kvartaalilla. Ja sitten varsinainen tulos. Näistä tunnusluvuista ylimmäinen eli liiketulos kertoo jatkavat toiminnot ja varsinainen tulos, koska se on osingonjaon perusta, kertoo lopetetut toiminnot. Ja meidän henkilöstömäärä kasvoi keskimäärin 2% vertailuajankohtaan. Ja niin kuin mainitsin edellä, niin tämä vahvistuva euro aiheutti meille hieman päänvaivaa. Ja me raportoitiin aiemmin pyöreitä, mainitsin 4%, tarkalleen ottaen 3,5% viimeisellä kvartaalilla liikevaihto
supistui raportointivaluutassa, mutta 7% kasvettiin paikallisvaluutoissa. Ja vuoden takaiseen vertailuajanjaksoon meidän liiketulos kasvoi 9,3%. Myöhemmin esityksessä tulee sitten nämä, mitä tämä on paikallisvaluutoissa ollut. Sitten se, että miksi tämä euron vahvistuminen on sitten niin vahvasti esillä Dobren luvuissa, niin kuin te näette täältä esityksestä, niin meillä on raportointivaluutassa eli eurossa meidän liikevaihdosta on ainoastaan 2%. Ja jos sitten katsotaan, että mitä meillä siellä paikallisesti tapahtui, meidän isoin yksikkö, Norjan yksiköt sekä konsultointi että project personnel, siellä oli paikallisesti kasvua 20%. Kanadassa, joka on meidän toinen suuri markkina-alue, siellä liikevaihto supistui 6%. Yhdysvalloissa 9% kasvu ja meillä Suomessa, Suomi oli meidän alueista se, jossa liikevaihto supistui eniten. Mutta kun me katsotaan sitten niin kun raportointivaluutassa, niin kuitenkin tämä Norjan kasvu on ihan eri mittaluokassa kuin sit muilla markkinoilla tapahtunut muutos, että Suomen liiketoiminta tosiaan, sen painoarvo on alle 2% meidän kokonaisliikevaihdosta. Ja vielä, jotta kaikille on, me ollaan oikeastaan tässä meidän tässä tulosjulkistuksessa me ollaan niin kuin panostettu aika paljon tähän, että on meille itsellekin käyty läpi tätä valuuttakurssin vaihdosta. Tämä on kvartaali 4 ja myöhemmin esitän sitten koko vuodelta. Eli paikallisvaluutoissa liikevaihdon kasvu 7 ja raportointivaluutassa 3,5% tämä muutos. Ja sitten operating profit, jonka totesin aikaisemmin paria kalvoa aiemmin, että raportointivaluutassa tulos parani 9,2%, niin paikallisvaluutoissa se paranema oli 33,2%. Ja Dobren liiketoiminta on asiantuntijapalveluita ja sitä kautta me raportoidaan aina meidän headcountia. Se on meille tärkeä, koska se heijastaa sen, että miten meidän liikevaihto kasvaa. Ja tässä kvartaalilta kvartaalille vertailussa oli 2% kasvu. Eli meillä oli itse asiassa hieman tämmöinen maltillinen tämä viimeinen kvartaali. Ja näitä avainlukuja mä en käy tässä sen tarkemmin läpi, että ne tulee tässä esityksessä muutoinkin. Mutta jos tähän on kysymyksiä, niin tähän voidaan palata sitten esityksen jälkeen. Ja sitten koko vuosi. Miltä näyttää koko vuosi? Vuosi 13, niin kuin totesin aiemmin, 98,5 miljoonaa liikevaihtoa ja edellisvuoteen verrattuna kasvua raportointivaluutassa 5%. Operating profit tuli 12% tai 11,6% alas ja varsinainen tämä tulos lopetetuista toiminnoista, erityisesti siellä vaikuttavana tekijänä tämä meidän safran myynti, niin se 94% kasvu, että tällaista, tämä ei ole jokavuotista herkkua varmaankaan sitten. Ja sitten keskimäärin meidän henkilömäärä oli 8% korkeampi kuin edellisvuonna. Sitten jos otetaan isoimmat, merkittävimmät saavutukset viime vuodelta. Oikeastaan tässä kuvassa luetaan täältä oikealta vasemmalle päin. Eli alkuvuodesta yhtiössä tehtiin uudelleenjärjestelyjä erityisesti project personnel liiketoiminnassa ja taktisen tason uudelleenarviointia meidän biorenewable konsultoinnin strategiaan. Sitten kakkoskvartaalilla saatiin päätökseen safran divestointi ja tällainen, jonka mä haluan erityisesti ottaa esille, niin Dobre on panostanut
jo useamman vuoden ajan Lähi-Itään. Voi sanoa, että 2 vuotta on ollut tämmöistä rakentamisen aikaa. Ja nyt sitten viime vuoden viimeisellä vuosipuoliskolla me saatiin aikaan ensimmäiset tämmöiset kaupalliset sopimukset ja ensimmäiset toimeksiannot liikkeelle. Me koetaan tämä erittäin hyvänä saavutuksena. Se, että mitä se kertoo tulevaisuudesta, se jää nähtäväksi, mutta että lupaus tulevasta voisi sanoa näin. Ja sitten liiketoiminnan kehityksen kannalta Dovre-klubi, meidän online-palvelu rekrytointiin ja markkinointiin. Se on meidän päähanke liiketoiminnan kehityksessä tämä palvelualusta nähdään myös meidän toimintojen virtaviivastamiseen välineenä, että skaalautuvuutta ja sujuvuutta saadaan aikaan. Ja tämä työ jatkuu, että Dovre-klubi, vaikka se on lanseerattu, niin se ei missään määrin ole vielä valmis. Että me uskotaan, että siitä on meille jatkossa kilpailuetua ja jatketaan panostusta. Sitten katsotaan vähän pidemmältä aikajaksolta, että millainen yhtiö Dovre on. Vuodesta 2009 vuoteen 2013. Dovresta varmaan voisi sanoa, että jos yhtä adjektiivia haetaan, niin tämä on kasvuyhtiö. Ja toivottavasti nyt sitten 14 jo se 100 miljoonaa menee rikki. Ja samaan aikaan kun on kasvettu, niin yhtiö on kasvanut kannattavasti. Ja tosiaan niin kuin mainitsin tuolla kvartaali 4, mikä oli euron vahvistumisen vaikutus, niin tämä on sitten vuositasolla. Vuositasolla se on maltillisempi, koska se vaikutti erityisesti jälkimmäiseen vuosipuoliskoon. Ja tosiaan, nyt jos katsoo tuota tulossuoraa, niin 4. perättäinen tulosvuosi ja varsin hyvä sellainen. Ja yhtiön kassatilanne, lähdettiin liikkeelle reilun 9 miljoonaa euron kassasta ja kassavirta liiketoiminnoista reilu 3 miljoonaa. Sitten Safran myyntivoitto 4 miljoonaa, investointeja 400 000 ja käyttöpääomassa tapahtumia muutoksia ja maksettuja osinkoja. Ja sitten tietysti se, että niin kuin me ollaan todettu näissä raportointislaideissa jo aiemminkin, niin sinne liiketulokseen kuin myös taseen puolelle tämä valuuttakurssivaihtelu vaikuttaa, että siellä viimeisenä sitten toi, minkä verran, että meillähän kassa ei ole pelkästään täällä kotivaluutassa, vaan monessa muussa valuutassa. Ja hyvä vuosi palkitsee myös omistajia. Hallitus esittää yhtiökokoukselle vuodelta 2013 varsinaista osinkoa 2 senttiä ja lisäosinkoa 5 senttiä. Sitten miltä näytti vuosi 2013 markkinoilla? Yhtiön kurssi päätyi tasolle 0,48. Korkeimmillaan se oli alkuvuodesta käynyt 0,58, alimmillaan 0,38. Ja jos katsoo sitten, mitkä me yhtiössä todetaan vuonna 2013 merkittävämmäksi, eli varmasti toi Safran liiketoiminnan divestoiminen, niin kyllähän se on näkynyt myös ajoituksellisesti tuolla alkuvuodessa, että ehkä se kurssi on heijastellut sitä. Mutta jos ajatellaan tuota loppuvuotta, niin saako siitä jo jonkinnäköisen trendin aikaiseksi? Niin. Sitten miltä näyttää tulevaisuus? Meidän Project Personnel liiketoiminnassa meidän näkemys on kaiken kaikkiaan positiivinen. Öljy- ja kaasuteollisuuden alueella. Ja me uskotaan meidän palveluiden tarpeen säilyvän vakaana.
Mutta me tunnistetaan myös se, että asiakkaat on entistäkin kustannustietoisempia ja varovaisempia investointipäätösten ja projektien aloituksen suhteen. Ja sitten toisaalta kilpailu ei tietenkään helpota ja se omalta osaltaan luo paineita yhtiön kannattavuudelle. Mutta kaiken kaikkiaan meidän näkymä Project Personnel liiketoiminnassa on positiivinen. Konsultoinnissa me nähdään erityisen positiivinen outlook meidän Norjan toiminnoissa. Ja meidän näkemyksen mukaan Suomessa ja Ruotsissa markkinoiden haasteet jatkuu, mutta toisaalta liiketoimintajohto näkee jo sitten vuoden 2014 loppupuolella tällaista maltillista myönteistä kehitystä. Muotoillaan näin. Ja sitten jos katsotaan, että mitä se sanallisesti olisi, niin kasvua liikevaihdossa edelliseen vuoteen 2013 nähdään vuonna 2014 ja liiketuloksen nähdään paranevan. Siinä on oikeassa laidassa sit vuoden 2013 kasvuluvut ja kannattavuusluku. Ja tosiaan, niin kuin totesin heti alkusanoina, me odotetaan kovasti, että Patrick von Essen aloittaa yhtiössä. Ja tiedon mukaan se tapahtuu siis toki kevään aikana, mutta et missä vaiheessa kevättä, niin siitä sitten tiedotetaan varmaan tässä lähiviikkoina. Hallituksesta Anja Silvennoinen tosiaan viimeinen päivä viime vuotta, eli koko tilikauden ajan toimi hallituksessa, mutta erosi hallituksesta siirtyessään Pöyry Consultingille. Ja mikäli sitten lisätietoja tarvitaan, niin olen käytettävissä. Oliko kysymyksiä?